kun kolmas ja käy Sebastian Mattrön. Mutta tästä laitetaan hommaa käyntiin. Jakonen. Jakonen lähtee aukomaan, aukomaan, onpa hieno laukaus, onpa kaunis laukaus Oskari Jakosella, ja se on kyllä KPV:n näkemin keskustelussa, se on lopun alkua. 66 peliminuutti Jakosen kauko laukaus, se suja. Tällä kertaa heikosti Juhani Pikkaren Dua paikassa, Dua lähtee etenemään, lähtee aukomaan, ja siirtää lukemat 3-0. Solomon Dua kruunaa erinomaisen esityksen, mitä mies on sitten esittänyt täällä toisella puoliajalla. Siellä vielä turkulaiskanatteen torjunta. Siinä laukkumaan, mutta tämä ei auttanut viimeiseksi tilanteeksi. Jakonen onnistui valitossa tässä toisella puolella. Siis lukevat 2-0. Ja TPS ottaa täältä 0-3 voiton. Mä olet saattanut ommitunut siellä vedetään. Täällä tapahtuu kaikki. Hienoa sasennoa. Rautanapit odottaa pääsis pelaamaan. Siinä on 6-nappiset pumakingit. Näin mäkin pysyn pystyssä. Aika tyhjä ja käyttämättömän näköinen tää koppi. Se onkin tää. Coachit saa käyttää heidän puolelleen. Mä arvostan sitä, että tiukassa paikassa pystyy tekemään tiukkoja päätöksiä. Sitä kautta selvii siitä julkisesta ja sisäisestä paineesta, mitä ne tilanteet luo. Touch the yellow guy, Bamba. Touch him. That's it. That's the spirit. No kyllä siinä oli aika absurdi olo oikeastaan ihan koko yhteiskunnan kannalta, että tässä ei tiennyt oikeastaan seuraavasta päivästä, että joka päivä katsoisi uutisia, että mitä kielletään seuraavaksi ja joutuuko tässä ihan kokonaan karanteeniin ja koska kausi alkaa vai pelataanko ollenkaan, miten oma palkan maksuu, tuleeko palkka vai miten että kyllä tässä aika epävarmaa aikoja on ollut, mutta kyllä tässä koko ajan on valmistautunut kautta, että treenannut sen mukaan, että tässä kuitenkin kovin treenattiin ennen tätä koronakeissiä, että pohjat oli sitä kautta, niin ei siinä kannattanut sit niitä päästä pois. Aluksi omatoimisesti ja sitten kun päästiin pian ryhmissä aloittaa, niin se tietty oli päällä jo iso asia. Että nyt odotellaan kesäkuut, että pääsee vielä taklaamaankin jotain, että nyt ei ole kontaktia vielä saanut ottaa. Musta maalintekijä kuoriutunut nyt tässä koronatreenien aikaa. Aika nopeasti meni sitten se hetki siitä, kun ei ollut tavallaan mitään tietoa koronasta ja siitä, kun laitettiin niin sanotusti kioski kokonaankin. Että kyllä se tietysti heti ymmärsi, että se tulee vaikuttaa tietysti ihan käytännön tekemiseen, normaaliin harjoitteluun ja ihmisten kanssa käymiseen, mutta sitten tietysti taloudelliset vaikutukset tulee olemaan mittavat ja niitä nähdään sitten varmaan vasta syksyllä, että mihin suuntaan se menee ja ensi vuonna. Katsotaan, mitkä ne lopulliset vaikutukset sitten on. Haastava tilanne. One goal! Hey, okay.
Ja pienestä asti ollut unelma ja tavoite päästä ammattilaiseksi pelaamaan. Ja pienempänä se oli ulkomaankentät ja AC Milan on ollut pienenä lempijoukko. Että se oli semmoinen, että ihan pienenä muista, tai äiti on kertonut itse, en muista niistä just mitään, mutta Ranskaan pitäisi päästä ammattilaiseksi. Että se oli silloin 98 kisoja aikaa varmaan. Sitten myöhemmin tuli oma edustusjoukkue sinne, että Veikkausliigaan pääsisi. Ja nyt kun on Veikkausliigassa ollut, niin sitä kautta sit koittanut pelata mahdollisimman korkealla tasolla ja kausi kerralla, mutta sen verran realisti, että koittanut hoitaa myös opiskeluita sohjelta ja ajatellut, että tästä ei välttämättä eläkerahoitua tienaamaan Suomessa jalkapalloilijana. Lasse on aina räväkkä kaveri, tietysti kentällä varsinkin ja kyllä myös kentän ulkopuolella. Että... Hiukan säädä, sovitaan nyt. Hyvä tyyppi, mikä laittaa aina itse se 100% liikkoa tekee mitä tahansa. Yksi hyvä muisto, mikä ehkä kertoo Rassen luonteesta, on Pietarsaaren pelissä, kun Rasse hiukan löi päätä yhteisiin Jaro-pelaajan kanssa ja vähän huulta halki ja muuta, niin jätkä oli valmis jatkaa peliä, vaikka oli aivan tiedottomasti tilassa, kun talutettiin poikaa siitä kentältä pois. Se kertoo Rassesta aika paljon. Kyllä mä oon tottunut vastoinkäymisiä ja ajattelen aika positiivisesti, että niistä päästään yli. Et ei tääkään tilanne. Et kyllä tässä varsinkin Tepsi-aikaa, kun pelannut, tässä on nähnyt aika paljon ylä- ja alamäki. Et kyllä tähän karaistuu jo sitäkin kautta. Vieläkin on tietty monia epävarmuuksia tuossa, mutta kyllä se itse ainakin helpottaa, että saa se päivämäärän tietoa, että mitä kohti mennään ja mihin valmistaudutaan.